No niin, sehän olisi taas päivä ja sillä viisiin, niin siinähän näkyisi nyt olevan tuommoinen LG-merkkinen mikroaaltouuni, niin mulkastaanpa sen sisään ja katsotaan, että niin, miten se toimii. Eli semmoinen niin mikroaaltouuni toimintaperiaate tuolla tavalla. Sillä tavalla, että mitä kaikkea hienouksia siinä nyt sitten on ja niin miten se niinku pellois, että niitähän on sitten niinku kaupassa myynnissä erinäköisiä ja tehoisia näitä värkkiä, että niin pian piirteittäin nähdään sitten, että miten se jekkassoo tämä homma. Ensinnäkin kun ulkopuolelta kahtoo, niin ovi on tietenkin niinku pitää ja niistä jonkunlainen käyttöpaneeli siinä voi olla semmoinen munakellomallinen, ihan rukkasmallin värkki ja tai sitten joku digitaalinäytöllä oleva hässäkkä ja siinä on erinäisiä sietoja sitten vehkeillä ja tuolla keinoilla. Sisältähän sieltä löytyy sitten tietenkin tuommoinen vati, että mihinkä se panna ruoka ja sittenhän sieltä löytyy tuommoinen pienessä akselissa pyörivä härpäke, missä on rullat piässä, minkä kanssa se lautanen pyörii sitten herkästi tuolle. Otetaanpa nuo tuosta poikkeen ja lähdetään sitten aukomaan tätä systeemiä tätä perältä käsiin. Että noita ei kannata suinpäin mennä aukomaan, jos ei oikeasti sitten tiedä, että mitä tekee. Siellä on aika korkeita jännitteitä kaiken näköisiä, että siinä äkkiä ottaa semmoisen enempi kuin 1000 voltin kampauksen. Niin se ei ole suositeltavaa. Saattaa parturi olla ihmeessä ja ehkä saattaa tulla lähtö muuallekin. Niin semmonen tappaus tällä kertaa, mutta tässähän tämä nyt mitä ei olla nähdään sitten mitä sieltä ruppee löytymään, että vieläkö se jossain on kiinni. Onhan se vielä tuolla reunassa näkyy. Eipähän siinä. Turvallisempi kahto tälle vitejolta sitten, että mitenkä se suurin piirtein pelloa. Samantyyppisiähän ne on sisältä nuo vehkeet sitten. Olpa sitten erilainen mikro taka mallin, että ei ne nyt niin hirveästi ero loppukäyssä siitä tekniikalta. Tuostahan se lähtee, että se on siellä tuommoisissa hetullossa kiinni pitää niin mykäistä. Sillä tavalla. Siinähän sitä alkaa olemaan. Asetelmapa sitä tähän hienosti, niin katsotaan miten sitä löytyy. Joo, katsotaanpas nyt sille osina, jotta mitteet sieltä löytyy. Kun tästä lähtee nyt tää tulloo tuo verkkokaapeli seinästä, mikä nyt ei tietenkään ole kiinni, niin ensimmäisenä tuolla näkyy tuommoinen piirikortti, niin siinä on semmoinen kuristin tehty, eli verkkosuodin puoli on tuolla ja sitten pääsulake on tuolla välissä hyvin pitkälti, niin siitä lähtee sitten virrat menemään tänne uunin puolelle ja tuolla on sitten maadotukset tehty tänne uunin runko. Ja niin kuin tuossa näkyy ihan oikeaoppisesti, niin kevi on paljon pitempi mitä nuo ruskea ja sininen on tuossa nuo nolla ja vaihe johon. No sitten siitä löytyy pieltä seuraavaksi tuommoinen niin kuin bimetallijousinen lämpösuoja, ylilämpösuoja, että jos siellä uunin puolella rupeaisi olemaan vähän liikkoa
foforia taikka sitten tämä magnetroni niin lämpis liikkoon, niin se katkaisee tuosta sen uunin toiminnan. No siitä kun mennään sitten tänne päin, niin sieltä löytyy tietysti tuo verkkolaite sitten tuolle logiikkapuolelle. Kun siinä on tässä tämä elektroninen tuo ajastinsysteemi, niin siitä saa se logiikkapuoli sähkön ja siitä lähtee sitten samalla ohjaukset tänne uunin puolelle muualle. Tuolta laitteen takkoon löytyy sitten tuo logiikkamuuntajien takkoon niin piirikortti sille kellolaitteelle, mikä ohjaa, ja siinä on se koko mikrologiikka sitten, mitenkä se sitten toimii. Ja tuossa on sitten releet tuolle magnetronin ohjaukselle ja puhalinohjaukselle ja tällä tavalla. Ja sitten on tuolla perällä vielä semmoiset turvakytkimet ja tämä oven aukaisumekanismi. Eli nyt kun se on ovi auki tuolla tavalla, niin tämä on yllällä tämä lätkä siellä ja tuolla on mikrokytkin. Eli nyt se ei lähtisi käyntiin tämä värkki. Ja toinen turvakytkin on sitten tuolla ylempänä. Ja se tulloo sitten ne on niinku tuplan varmistettu tuolla tavalla, niin se iskee tuon uuninluukun kynkän tuonne karanakynkä. Ja toinen lukittaa, se on, että ne on lukitus kiinni ja sitten, että se on varmasti ovi kiinni, niin se on tuo toinen mikrokytkin siihen. Sillä tavalla. No sittenhän siinä on vielä kun kahtelemme tuonne päin, niin tuollakin on kytki tuolla perällä. Eli kun se uunin luukku mennä, tuo sarana tai lukkotappi tuonne, niin se lukittaa sen tuo alapuolen ensin ja sitten yläpuolelta naksahtaa tuolta vielä kolmannelle mikrokytkimelle. Eli kolmen mikrokytkimen takana on tuo oven turvamekanismi tässä mallissa. No sittenhän siinä on tuommoinen vähän jytäkämpi muuntaja välissä. Se on se korkean jänniten muuntaja, mikä tekee sitten 220-230 voltista, niin riippuu taas vähän mallista paljonko, mutta semmoinen 2000-4000 volttia, 2-4 kilovolttia tälle magnetronille sitten, mikä on se mikroaaltojen synnyttäjä tuossa. Eli sinne menee sitten korkean jännite piuhat tieltä muuntajalta, ja siinä on tasasuuntaus diodi on tuolla välissä. Ja tuolla on sitten korkean jännite konkka. Näkyyköhän kameralla mitenkä? Mut se on tuolla tuommoinen pötikkö. Vähän niinku kaskadikytkentä siinä silleen tehty. Eli tuo vaihtosähkö niinku tasasuunnataan ja sitten suurjännitekonkka sitten vähän suodattaa sitä ja sitten se näitä punaisia johtoja myöten menee tuonne korkean jännite johtoja myöten tuonne magnetronille tuolla tavalla. Ja sehän on semmoinen mikroaaltomutiikka, eli tyhjiöputki systeemi, missä on kestomagneetti siellä. Sitä voi ihan joskus katsoa sitten ihan romuista, pitäisi yksi magnetroni vanha ruveta löytyäkin. Niin katsotaan sitä, tehdään vaikka omaa video sitten aikoin myöten, mutta semmoinen onteloresonaattorityyppinen systeemihän se on, että se anodille mannoo se 2-4 kilovolttia tuonne ja sitten se lähtee tekemään mikroaaltoja sinne
murikan sisälle tuolla tavalla. Joo, ja sittenhän se tuota niin, siinä on jäähdytysripoon ja tuossa magnetronin ympärillä nuo lämiskät, ja tieltä löytyy sitten tämmönen pikkuinen puhalinsiipi, mikä antaa sitten vauhtia tuolla ilmalle, eli jäähdyttää tuota magnetronia, ja sen lämmittämä ilma sitten osa ohjautuu tuonne tuota peltiä myöten uuninkin puolelle. Ja siellä näkyy sitten tuo uunin lamppukin olevan tuolla nurkassa. Semmonen hässäkkä se on, että tuota niin käytetäänpäs tuota magnetronia irti tuosta, niin nähdään minkä näköinen aaltoputkisysteemi on, että mistä se mikroaaltosäteily leviää sitten tuonne uunin puolelle. Joo, siitähän se. Näitä ei saa mennä sitten nykimään näitä tämmösiä korkeajännitesysteemiä ollenkaan ennen kuin tuota on purettu tuo korkeajännitekonkka tuolta. Siellä voi olla hengenvaarallisia jännitteitä näissä tuota niin liittimissä ja johoissa, että ne kannattaa tuota niin olla varovainen sitten niihin kanssa. Parempi kuin en mä nykimään ollenkaan, niin ei satu mitään. Tämähän näkyy neljällä ruuvilla olevan kiinni tämmönen murikka tässä, ja tuota ilmaohjauspelti on tässä sivussa. Lähtisiköhän se tuo ruuvi tuolta lähti. Sitten on vielä yksi tuolla nurkassa. Noin. Nyt kun se siitä tempastaa ylös, niin tuota, eihän se tämän kummempi härpäke oo. Siinä on ne tuota jäähdytysrivaat tuolla välissä, ja sitten on tuommoinen tiiviste, mikä maadottaa sen tuohon kauluksen, että se mikroaaltosäteily varmasti pysyy niinku oikealla puolella. Ja tässä on sitten se antennin pää, näkyy tämä. Ja siinä on posliini eriste vielä tuossa, eli tästä tuota niin murikasta ne lähtee sitten tämmöistä tapista se mikroaaltosäteily tuonne reikkään. Ja siinä on vaan tuommoinen peltilaatikko pantuna, että niin se toimii niin kuin aaltoputkena siinä, jotta niin se mikroaaltosäteily on tuolla kotelossa, ja sitten se, kun pellistähän se ei mene läpi, että se heijastuu sitten vaan, niin se lähtee niin kuin tuonne uunin puolelle päin. Uunin sisäpuolellahan siinä ei ole kuin tuommoinen tässä mallissa pelkkä tämmöinen niin kuin muovinen peitelevy tuossa pinnassa vaan, että se kanava on sitten magnetronilta niin kuin tuon takana. Eli tästä se sitten niin kuin ohjautuu tänne uuniin. Se on 2,45 GHz on sen magnetronin tuottama taajuus sähkömagneettista säteilyä. Ja tuota niin, sehän käyttäytyy jo aika pitkälle silleen niin kuin valo, että tuota niin se heijastuu kaikista metallipinnoista, tieltä pomppii tällä tavalla ympäri tuota uunia ja sisäpintoja. Ja sitten kun huomataan, että tiellä on tämmösiä pienellä silmällä olevia tehtyjä tuota niin verkkoja, niin tieltä puhalletaan vähän niin kuin ilmoakin sen uunin läpi, että siellä ilma kiertää. Ja sitten tuon ritilän takkoa tässä mallissa näkyy se valokin, mikä on tuolla toisella puolella. No, samanlainen poistoilmaräppänä on sitten tuolla
tuolla puolella, niin kuin nähdään, tuommoinen tiheäsilmäinen verkko siinä, ja se silmäkoko määrää nyt sitten siinä verkossa sen, että se pitää olla tuommoinen tiheä, joku tietty, että se mikroaaltosäteily itsessään tieltä uunin sisältä ei lähde sitten menemään niin kuin poispäin. Eli se on silleen mitoitettu niin kuin radioteknisesti, jos näin sanoo, että niin se aallonpituus ei pääse tästä verkosta läpi menemään. Ja sama on tässä ovessa sitten kanssa, että niin kuin siinä on tuo tuommoinen tiheäsilmäinen verkko uunin luukussa, että siitä näkee kuitenkin, että mitä siellä tapahtuu, lämpiikö ruoka ja tuolla keinoin, mutta se säteily ei pääse itsessään niin kuin ulospäin. Ja uunin luukussa kiertää sitten tietysti niin tuota peltiset kaulukset siellä luukun ympäri silleen, että se vastaa tähän tuota niin uunin luukun karmiin, että se ei tuota niin sitä kautta lähde vuotamaan ulospäin tuo säteily. Ja tuota jossakin mallissahan mikrossa on sitten semmonen erinäköinen järjestelmä tuossa tuota niin magnetronin siinä, mitenkä sitä heijastellaan tuonne uuniin, että jossakin mallissa voi tällä uunin yläpuolella olla sillä tavalla se aaltoputki, mikä lähtee sitten tuosta magnetronista, eli se säteily tulisi niin kuin tuonne väliin, ja tässä on sitten semmoinen hajotin, mitä moottorilla pyöritetään, niin se heijastellaan vähän niin kuin eri kulumiin sitä tänne uunin sisälle sitä mikroaaltosäteilyä, että se ei tulisi niin kuin yhteen kohti tuolla tavalla, vaan että se sille heijastus, niin kuin jos ajatellaan, että niin taskulampullakin annettaisiin valloa tai laaserilla niin peilipintaan, niin aina, että mistä se heijastuu, niin tullaan niitä semmoisia kuumia pisteitä sitten mikroaaltosäteilyssä. Ja sen takiahan siinä sitten on se pyörivä lautanenkin tuolla pohjalla. Tämä hässäkkä moottorilla pyörii siinä, että tuota niin se sitten se sapuuska siinä kuumenisi tasaisesti, että jos tuo ei pyöri, niin silloin siinä käy sille, että se jostakin kohi ampuu semmoisen tuota niin kuuman pisteen siihen vaan, niin se lämmittää siitä, mutta kaikki muut jäävät sitten kylmäksi. Niin se pyöriminen tekee sen, että se lämpii sitten tasaisemmin. Joo, sehän on tuo 2.4 GHz, niin tuota se on aika lähellä sitten niinku veen semmoista tai niinku tehokkaasti vesi reagoi siihen, että se on niinku siinä niinku resonanssitaajuu vielä sanotaan, ja tuota niin ne vesimolekyylit sitten lähtee värähtelemään siinä ruuvassa, että mitä kosteempi sapuska siinä on, niin tuota sen tehokkaammin se ottaa siihen, ja tuota niin sitten kun ne vesimolekyylit tässä mikroaaltokentässä lähtee värähtelemään ympäriinsä tällä tavalla, niin se tuottaa niin kuin siihen molekyylien väliin kitkaa, ja se lämmittää sitten sitä niin kuin vettä ja tällä tavalla. Että kuivat ruuvathan ei mikrossa niinkään, että siinä pitää olla kosteutta jonkun verran, että se kosteus on se pointti siinä, että tuota, niin se lähtee lämmittämään tehokkaasti. Että mitä niin kuin kosteempi ja nesteruuvat yleensä tämmöiset, niin kuin esimerkiksi hillon munkin lämmittää tuossa, niin se hillo on hirveän kuumua sieltä sisältä. Mutta sitten kun siinä on vähempi kosteutta siinä itse tuota, niin munkissa, niin se ei niin tehokkaasti sitten lämpikkää. Niin tuota se on siinä niin kuin se juttu, että elikkä mikroaaltosäteily kitkalla lämmittää sen veen ja kosteuden siinä, ja sitä kautta se johtumalla menee sitten siihen ruokaan tai mitäpä siellä nyt lämmittääkään sitten. Sittenhän siinä on niin kuin sulatustoimintoja olemassa tietenkin erinäköisiä juttuja. Olipa semmoinen ruukkasmalli käännettävä systeemi tai digitaalinen härpäke, niin magnetronin tehonsietohan ei ole semmoinen tuota niin lineaarinen, että se on enemmän niin kuin on-offi
on oppi juttuja tuota, niin joko se on vielä tai sitten se on pois pieltä. Niin. Ja tuota niin sitä ohjataan sitten sillä joko kellolla tai logiikalla sille, että se sulatustoimintokin kun pannaan pieelle, niin se jytkäyttää niin kuin sähköt magnetroniille pieelle, silloin se lähti se mikroaaltokenttä tuolla vaikuttamaan. Ja lautanen pyörii siellä. Ja sitten se kohta puotetaan mikroaaltoteho pois kokonaan. Ja lautanen pyörii, eli se antaa sinne lämpöä pikkusen ja tuota se johtumalla siirtyy sitten se lämpö pikkuhiljaa siihen sulatettavaan tuotteeseen tuolla keinoin. Ja niitä on sitten eri ohjelmia eri vehkeissä, että niin, mitenkä tehokkaasti ja minkälaisella syklillä se ohjaa sitten magnetronia niin kuin pieleen ja poikkeen. Sillä tavalla, niin tuota, siinäpä se pääpiirteettä on tämä niin mikronsieluelämä, että ennen tämän kummempia ole sitten, ostipa tämmöisen halavan kikkaran tai tuota niin, jonnin semmoisen hifivehkeen. No sittenhän sillä tietysti voi olla hifivehkeessä lisävarusteena semmosia, että tuonne kattoon on pantuna rillivastuksia esimerkiksi tai semmosia, voi olla infrapuna lämmittimiäkin, jotain kvartsiputkia tai semmosia, että vähän riippuu aina mallista. Että siinä on niitä grillitoimintoja, jos on semmosia sitten. Sehän on sillä tavalla niinku mitoitettu kuitenkin, että vaikka se hurjalle tuntuu mikron, ei saisi niinku työntää tuommoisia alumiinipolioita tai niinku metalliesineitä, kun ruokoa lämmittää ja sitten se on kuitenkin metallia ympärissä tämä. Mutta se on mitoitettu sillä tavalla se systeemi, että niin tuota, se aaltokuvio, mikä tiellä liikkuu, niin että siitä mahdollisimman vähän menisi sitten takaisin tuonne magnetronille. Että jos se kaikki teho, mitä se lähettää, niin heijastuisi suoraan magnetroniin, niin se tuota, niin rikkoi sen ajapalloa sitten kuitenkin tuolla tavalla, että siinä niin kuin metallireunaiset esineet tai mitä pannoo, niin siihen tullaan niin kovia semmosia pyörevirtoja, että sitten tapahtuu niitä leimahuksia tällä tavalla. Siinä on semmosia niinku sähkön purkauksia näkyy sitten. Tai voi näkyä, kyllähän niitä näkyykin tietysti, että niin on se joskus sattunut, niin se ratisoi ja paukkaa sitten, mutta tuota, niin se keskittyy niinku se mikroaaltosäteily sitten niihin johtaviin pintoihin, että sitä ei sitten paljon mene siihen ruokaan kanssa. Se niin kuin sotkoo sen toiminnan sitten tuolla tavalla. Ja se olisi aina hyvä, että kun se säteily niin kuin immeytyisi tuonne, minnekin sen pitääkin, ja tuota, niin lämmittäisi sitä sitten. Silloin se toimii oikealla tavalla. Sittenhän siitä on ollut hirveästi juttua, että tuota, niin onko se vuorallista tuo mikroaaltosäteily, no se, onhan se vaarallista, jos se pääsee siltä karkuun, mutta jos kaikki on kunnossa, tämähän on niinku semmoinen varadehäkki, että tuota, niin tämä mikroaaltouuni, että jos se on kunnossa, kaikki turvamekanismit pellaa ja oven no, tiivistepinnat on kunnossa, niin, tuota, niin silloin sieltä ei lähde kyllä mitään ulos, että se pysyy se kaikki säteilykenttä siellä sisällä. Että sen niin vertailukohtana voisi ottaa sitten tuommoisen jonkun Weilani tukiaseman tai tämän tyyppisen, niin tuota, niissäkin on 2,4 GHz ja on 5 GHz, että suohan tattaa ajettua isommalla kaistalla ja tuota, niin, tällä tavalla niin siinähän tuota ne tehot on paljon pienempiä kuin mikroaaltouunissa. Että jos näissä puhutaan teholuokista vaikka niinku 400-2000 wattia, vähän riippuu uuninmallista mikä se nyt on, niin tuota, eihän se Weilanissa ole kuin ihan tuota, niin onko mikrowattia vai milliwattia teho, mitä se antaa ulos, että tuota niin
sinällään se tietysti on vaarallinen, että kun se rupeaa heti lämmittämään, että jos tuommoinen tämmöinen niin kuin magnetroni on johonkin elävään tuota, niin osuu, niin se lähtee välittömästi sitä lämmittämään. Ja sitten voi tulla tämmöisiä niin kuin kaikennäköisiä soluvaurioita ja mitä niitä tullaakaan, että niillä saattaa sitten olla semmoinen kumulatiivinen vaikutus pitkässä juoksussa, mutta mä en tiedä, viisaammat voi kertoa niistä sitten. Mutta kukaapa sitä hurja nyt menisi sitten mikroaaltouuniin istumaan ja virran pistäisi vielä itse päälle. Eihän semmoista tapaa. Sehän kehittely on lähtenyt näihinkin niin kuin sotilaspuoleltahan se on tullut näin, että tutkatekniikassahan käytetään magnetronia tänäkin päivänä vielä. Ja tällä tavalla, että tarvitaan voimakkaita mikroaaltoimpulssia, mitä ammutaan taivaalla ja sitten kuunnellaan tutka-antennilla niitä heijasteita ja tällä keinoita. Saadaan sitten etäisyys ja vähän sitä kohteesta niin kuin tietojakki, että niin minkä näköinen siellä suurin piirtein kuluu kohta. Joo, näin se on. Semmonen pikkunen pläjäys mikroaaltouunista, jospa se jottaa se levitti, niin ei nämä ole vaarallisia, että tuota niin. Kun oikein käytettä. Ei muuta kuin sapuskat vaan pyörimään sinne ja kahtelemaan tilannetta. Tässä ei käsitellä radioaktiivisuutta ollenkaan, että tämä on pelkkää mikroaaltosäteilyä ja se loppuu heti kun tuota niin virta katkaistaan, eli siihen ruokaan ei jää minkäänlaista säteilyä eikä mihinkään. Palataan astialle.